Tervetuloa minun mukaani kuuntelemaan, miten hybridiopetus linkittyy opettajan taitoihin ja eri kouluasteiden opseihin ja pedagogisiin malleihin. Tällä videolla keskitytään taitoihin ja pedagogisiin malleihin. Hybridiopetushan on yhdistelmä verkko-opetusta ja luokkahuoneopetusta. Hybridiopetus on jonkin verran haasteita luova asia. Opettajalla tulee olla hyvät digitaaliset taidot ja hyvät pedagogiset taidot, jotta hybridiopetuksesta saadaan tehtyä oppijan ja opiskelijan kannalta miellyttävä ja kokonaisuudesta sujuva sillä tavalla, että aikaa ei mene ylimääräiseen tekniseen säätöön tai ettei opetuksesta tule pelkkää tulipalojen sammuttamista. Digitaaliset taidot jaetaan tässä esityksessä kolmeen osaamistasoon, hyvään, kehittyneeseen ja erinomaiseen. Hyvällä tasollakin jo pärjää ja saa tehtyä monenlaista hybridiopetusta. Kehittynyt ja erinomainen osaaminen mahdollistaa myöhemmin esiteltävien erilaisten pedagogisten mallien lähes täydellisen tai ainakin hyvin tehokkaan hyödyntämisen. Hyvä osaaminen digitaalisissa taidoissa hybridiopetukseen liittyen tarkoittaa sitä, että osataan luoda hybridiopetustilanne, jossa verkko ja live huoneessa tilassa olevat opiskelijat kuulevat kaiken, mitä opettaja sanoo ja näkevät, mitä hän tekee. Seuraavalla tasolla, kehittyneellä tasolla, osataan luoda digitaalisten taitojen avulla hybridiopetustilanne, jossa verkossa ja livenä läsnä olevat opiskelijat kuulevat opettajan ja myös toistensa puheenvuorot ja näkevät opettajan toistensa sisällöt ja pystyvät tekemään tehtäviä ja ryhmätöitä samassa tilassa olevien osallistujien kanssa. Eli läsnä olevat opiskelijat keskenään, verkossa olevat opiskelijat keskenään. Erinomainen osaaminen digitaalisissa taidoissa tarkoittaa sitä, että opettaja osaa luoda hybridiopetustilanteen, jossa paikalla ei ole merkitystä. Kaikki näkevät helposti toistensa sisällöt, kuulevat puheet, saavat videoyhteyden ja pystyvät tekemään sujuvasti yhteistyötä huolimatta siitä, missä kukakin fyysisesti sijaitsee. Ja opettajan ei tarvitse välittää vaikkapa ryhmiä jakaessaan siitä, että meneekö livenä tai digitaalisesti olevia opiskelijoita sekaisin. Toinen osa-alue taidoista on pedagogiset taidot. Ja jälleen kerran käytämme samaa kolmiportaista asteikkoa, hyvä, kehittynyt, erinomainen osaaminen. Hyvän osaamisen tasolla toiminta on opettajajohtoista, tehtävät toistavia yksilötehtäviä, pedagoginen malli on staattinen, ehkä aika perinteinen, ainakin pysyvä yhden opetustilanteen aikana. Kehittyneen osaamisen tasolla toiminta on pedagogisesti monipuolista, tehtävät ovat yksilö- ja ryhmätehtäviä, pedagoginen malli on dynaaminen, joustava, se valitaan tilanteen, opetushetken tavoitteiden mukaan. Erinomaisen osaamisen tasolla pedagoginen toiminta on erittäin laadukasta. Yhtä laadukasta kuin se olisi puhtaasti live- tai verkko-opetustilanteissa. Ja siinä hyödynnetään aktiivisesti monenlaisia suuntauksia, monenlaisia tapoja opettaa ja oppia. Kaksi viimeistä taitoaluetta ovat vuorovaikutustaidot ja luovat taidot. Ja ne ovat taitoja, mitkä ovat tärkeitä monessa eri tilanteessa, mutta niiden osaamisen taso korostuu vahvasti hybridiopetustilanteissa. Kolmiportaisella luokittelulla vuorovaikutustaidojen näkyvät hyvän osaamisen tasolla niin, että vuorovaikutus on selkeää, mutta aika yksisuuntaista opettajalta opiskelijoille. Kehittyneen osaamisen tasolla vuorovaikutus on myöskin selkeää, mutta se on osallistavaa,
vuorovaikutus muuttuu kaksisuuntaiseksi. Ja erinomaisen osaamisen tasolla vuorovaikutus luo aktiivisesti läsnäolon tunnetta kaikille huolimatta heidän osallistumispaikasta ja osallistuttaa tasapuolisesti kaikkia opiskelijoita. Luovuus näkyy hybridiopetustilaisuudessa niin, että hyvän osaamisen tasolla luovuutta on näkyvillä, mutta ehkä melko vähän. Kehittyneen osaamisen tasolla opetuksessa on luovia ratkaisuja, jotka monipuolistavat opetustilanteita, ja erinomaisen osaamisen tasolla voidaan puhua, että opetus, hybridiopetus, on innovatiivista. Se luo uusia ratkaisuja tapahtuessaan ja mahdollistaa opiskelijoille erilaisia innovatiivisia ja monipuolisia tapoja kehittää omaa osaamistaan. Mikä näistä tavoista on sinun mielestäsi oleellisin taito? Vastaa kysymykseen. Taitava opettaja osaa hybridiopetuksessa hyödyntää näitä neljää edellä mainittua taitoa taitavasti. Ja hän osaa myös käyttää omaa pedagogista osaamistaan siihen, että hän valitsee sopivan pedagogisen mallin sopivaan tilanteeseen ja tietää ja osaa, minkälaisia vaatimuksia kyseinen pedagoginen malli asettaa hybridiopetustilanteelle. Käydään viisi pedagogista mallia läpi. Behavioristinen, kognitiivinen, konstruktivistinen, humanistinen ja kommunikatiivinen. Katsotaan vähän niiden erityispiirteitä ja sitä, miten se linkittyy hybridiopetukseen ja ennen kaikkea niihin tapoihin järjestää sitä opetusta ja taitoihin, joita se kyseinen tapa vaatii. Lähdetään katsomaan näitä malleja. Aloitetaan behavioristisesta mallista. Se on traditionaalista, perinteistä, frontaaliopetusta, jossa pääpaino on tiedon siirtämisellä. Perinteisyys ja opettajajohtoisuus sopii joihinkin oppiaiheisiin, sopii joidenkin sisältöön käymiseen ja joidenkin ratkaisujen esittelemiseen. Pedagogiset mallit ovat keskenään tasa-arvoisia. Mikään ei ole huonompi kuin toinen tai parempi, mutta jokaisella on oma tarkoituksensa, oma hetkensä, milloin se sopii paremmin kuin jokin toinen. Behavioristinen hybridiopetus vaatii opettajalta kaikkein vähiten, koska se on opettajajohtoista. Keskittyy tiedon siirtämiseen, mahdollistaa opiskelijoille ulkoa opettelun, aktiivisuus on lähinnä läsnäoloa opiskelijoilla ja sitä, että he tekevät toistavia, kertaavia, drillaavia, perinteisiä tehtäviä. Toinen pedagoginen malli, kognitiivinen. Siinä ruvetaan vaatimaan opiskelijoilta enemmän. Ruvetaan miettimään, miten kehitetään opiskelijoiden taitoja ja asenteita. Hybridiopetuksen painopiste onkin tekemällä oppiminen. Laitetaan niin sanotusti kädet saveen, hands on, ja keskitytään siihen tekemiseen. Opiskelijat ovat aktiivisia toimijoita. Heidän aktiivisuus näyttäytyy hybridiopetustilanteissa ongelmanratkaisuina, soveltamisena ja ryhmätöinä. Eli pedagogiset mallit ohjaavat sitä, miten ne tilanteet pedagogisesti suunnitellaan ja rakennetaan, mutta myös sitä, minkä tyyppistä se opiskelijoiden aktiivisuus on ja minkä tyyppisiä tehtäviä, tehtävätyyppejä ja miten rakennettuja kokonaisuuksia opiskelijoille annetaan tehtäväksi. Kolme viimeistä pedagogista mallia, konstruktivistinen, humanistinen ja kommunikatiivinen. Katsotaan eka tuota konstruktivista. Ehkä jollakin tapaa eniten pinnalla olevaa pedagogista mallia. Pääpainona itseohjautuvuuteen ohjaamisessa. Opiskelijoiden, oppilaiden itseohjautuvuushan on taito, jonka se oppilas oppii koulupolun aikana. Minun näkemykseni mukaan
opiskelijasta voidaan puhua itseohjautuvana toisen asteen suorittamisen jälkeen. Hybridiopetus, joka tukeutuu konstruktiivisten malliin, linkittää kaiken tekemisen todellisuuteen, opiskelijoiden ja oppilaiden kokemusmaailmaan ja tekee heistä aktiivisia vaikuttajia. Ja aktiivisuus opiskelijoilla näkyy ongelmien ratkaisemisena, projektina. Jos ajatellaan, että edellisessä mallissa meillä oli aktiivisia toimijoita myös, joiden taitoja ja asenteita kehitettiin, niin konstruktivistisessa mallissa me ei enää anneta pelkästään heille valmiita tehtäviä, vaan annetaan heidän tuoda itse esimerkiksi omasta kokemusmaailmasta, omasta todellisuudestaan ongelmia, aiheita tehtäviin ja projekteihin ja annetaan heidän ratkaista niitä. Humanistisessa mallissa pääpaino on opiskelijan kehittämisellä. Tuodaan kokemuskeskeisyys hybridiopetukseen vielä voimakkaammin kuin konstruktiivisessa mallissa. Ja keskitytään siihen, miten opiskelija saa vapautettua oman potentiaalinsa täyteen mittaansa. Ja annetaan opiskelijoille mahdollisuuksia luoda ongelmakeskeistä aktiivisuutta. Annetaan heidän kehittää sitä omaa potentiaalia täyteen mittaansa. Kommunikatiivisessa, meidän viimeisessä mallissa tällä videolla, niin keskitytään arvojen ja asenteiden kehittämiseen. Tuodaan hybridiopetukseen reflektointia, tiedostamista. Pyritään omat uskomukset ja toimintatavat nostamaan siihen opiskelijoiden aktiivisuuden keskipisteeseen ja annetaan heille keinoja reflektoida niitä, tiedostaa, löytää vaikkapa piilotettuja toimintatapoja ja antaa heille työvälineitä kehittää niitä toimintatapoja entistä paremmaksi ja sitä kautta kehittää heidän arvoja ja asenteita. Opiskelijoiden aktiivisuus ja heille annettavat tehtävätyypit ovat keskustelua ja kriittistä reflektiota. Paljon dialogia, paljon ryhmissä työskentelyä, paljon reflektointia ja pohdintaa. Nämä 5 mallia, jotka hybridiopetuksessa voivat vaikka yhden opintokokonaisuuden aikana näkyä kaikki, samalla oppitunnillakin voi näkyä useampi malli. Niin mikä näistä 5 mallista on sinun mielestäsi, sinun työssäsi juuri tällä hetkellä kaikkein eniten pinnalla ja kaikkein keskeisin? Vastaa kysymykseen. Kiitos.